Hei, tämä esitys on tehty Savonlinnan ilopäiville iPad-käyttäjien tapaamiseen keväällä 2013. Tällä haluan demota, mitä mahdollisuuksia Explain Everything-ohjelma antaa esimerkiksi taloustiedon opetukseen. Hyvä lähde nykyisen 2008 liikkeelle lähteneen talouskriisin käsittelyyn on Taloussanomien oma talouskriisi-sivusto. Löytyy osoitteesta www.taloussano.fi/talouskriisi. Se on laitettu pystyyn 2011 syksyllä ja tuskin silloin toimittaja ymmärsi, osasi aavistaa, miten pitkään tämä jatkuu. Siellä on kuitenkin taustoitusta vähän pidemmältäkin aikaväliltä, eli aina vuodesta 1980 lähtien, kun Ronald Reaganista tulee Yhdysvaltain presidentti ja alkaa sääntelyn purku USAssa. 1986 Alan Greenspanista tuli Fedin eli USAn keskuspankin pääjohtaja ja hän oli myös hyvin aktiivinen sääntelyn purkaja. Kaikista noista otsikoista pääsee lisätietoihin, eli ne ovat tuolla Taloussanomien sivuilla hyperlinkkinä. Tässä esityksessä olen nostanut esiin muutamia materiaaleja lähinnä 2008 vuodesta lähtien. Varsinainen tapahtumien huippukohta, jos nyt niin voi sanoa, oli syksy 2008. Eli Merrill Lynch-pankki julkisti raportin elokuun puolivälissä, jossa se povasi, että Countrywide saattaa kaatua subprime-markkinoiden huonon tilanteen takia. Eli subprimeissaan tarkoitettiin sitä, että asuntoluottoja oli myönnetty ihmisille, joilla ei ollut niihin maksukykyä. 14.9. sitten tapahtui ehkä suurin käännekohta, eli iso investointipankki Lehman Brothers joutui konkurssiin. Se horjutti koko pankkimaailman luottamusta maailmassa. Seuraavana päivänä Bank of America osti toisen suuren investointipankin Merrill Lynchin. Luottamus pankkien välillä maailmassa oli kadonnut. Lokakuun alussa paniikki siirtyi tallettajille. Eli tallettajapaniikkia pelkäävä Saksa ilmoitti takaavansa kaikki yksityishenkilöiden pankkitalletukset 5. päivä lokakuuta, ja Tanska ja Itävalta seurasivat esimerkkejä. EU-maissa nostettiin talletussuojaa tavallista 25 000 eurosta aina 50 ja vielä 100 000 euroon saakka. Tuo 100 000 euroahan on ollut keväällä 2013 paljon esillä Kyproksen tilanteen yhteydessä. Islantilaiset pankit tulivat reteästi muun Euroopan markkinoille 2000-luvun alussa ja niiden taru päättyi lokakuussa 2008. Euribor-korko 12 kuukaudelle on tavallisin asuntolainojen viitekorko, eli siihen sidotaan asuntolainat. Pankki laittaa siihen päälle omat marginaalinsa. 2008 syksyn tilanne näkyy erinomaisesti tästä kuviosta. Eli viitekorot suorastaan syöksyivät alaspäin. Seurasi sitten tuommoinen tasainen vaihe aina tuonne 2011 alkuvuoteen asti, jolloin korot hieman nousivat. Ja sitten kesästä 2011 on tultu alaspäin ja nyt ollaan historiallisen alhaisilla korkotasoilla. Koskaan korot eivät ole olleet näin alhaisia. Suomi on hyvin vientivetoinen maa, eli meillähän oli paha lama täällä 90-luvun alussa. Sitten alkoi niin sanottu Nokia-ihme, eli Nokian vedossa Suomen vientiteollisuus lähti nousuun. Ja tuota nousua kesti aina tuohon aiemmin mainittuun teknokuplaan asti, eli tuonne vuosituhannen vaihteeseen. Oli lyhyt taantuman kausi 2000-luvun lopussa, mutta siitä lähti taas nopea kasvun aika. Ja tuolla ollaan jälleen syksyssä 2018, eli maailmankauppa romahti suorastaan 2008-2009. Ja koska Suomi on hyvin vientivetoinen maa, niin pelättiin työttömyyden karkaavan meille käsistä. Työttömyys toki nousi täällä 2008-2009, mutta ei niin jyrkästi mitä pelättiin. Osasyynä siihen on se, että samaan aikaan Suomessa alkoi voimakas eläkkeelle siirtyminen, eli niin sanotut suuret ikäluokat sodan jälkeen syntyneet ovat alkaneet siirtyä eläkkeelle. Suomen
valtion velkaa on saatu mukavasti tiputettua, tai saatiin tiputettua tuolta 90-luvun puolivälistä. Sen kasvoi huikeasti täältä 90-luvun alusta tuonne 90-luvun loppuun. Ja sitten sitä on saatu vähennettyä, mutta 2008 taas valtio on alkanut velkaantua. Suomella on valtionvelkaa vähän verrattuna muihin Euroopan unionin ja erityisesti euromaihin verrattuna, mutta se ei tietysti paljon lohduta, että muilla menee huonommin.